Morjes morjesta! Tervetuloa seuraamaan uutta videota Oddworld New and Tastystä. Eli tämmöisen kohtaan jäin siis viimeksi. Ja tästä matka siis jatkuu. Sanoisin moi, mutta sitten noin ukkeli saattaa reagoida siihen, enkä mä halua. Eli hello tällä ukkelilla. Voisin sanoa hello tällä ukkelilla, mutta en sano nyt, koska noin kaverit seisoo tuolla ja viimeksi hän kuoli. Ei siellä kyllä ketään oo, mutta jätän sanomatta kuitenkin. Alright. Joo, ihan rauhassa siellä vaan. Tähän tosta luukusta tapahtuu. Tosta varmaan tippuu ukko tänne. Siellä on kolme ukkoa. Ja tuolla on yksi ukko. En ainakaan tätä helpoksi ole tehnyt. Ton saa valtaansa tosta otettua. Ja se on pakko tehdä. Ja tää on pakko tehdä näin. Ja oikeastaan... Mä tain tappani tälleen. Mitä helvettiä? What? Ei tippunut siitä. Tulkaas nyt loputkin tänne. Bitch! Ei mitään. Bitch. Tää kuuluu. Mä en ymmärrä mikä tässä hirveä tässä ruumiin hakkaamisessa. All right, se siitä sitten. Tuntuu melkein siltä, että se olisi kuollut siinä tippumisvaiheessa jo, mutta ei se kyllä todennäköisesti kuollut siinä vaiheessa vielä. Ammunko itseni? Ei vaan. Toi! Täällä ei kavereita kai ollut. Tuo liikkuu tossa. Se on kuollut. Anyways, täällä ei ollut tosiaan joo, ei enempää ollut. Mitäs noi kaverit saa? Nyt täytyy hakea täältä tälleen. Anna sieltä. Ei. Damn. Okei. Okay. Mä en kyllä ymmärrä mihin tätä tarvitsin tätä supervoimaa, mutta... Ei varmaan mihinkä. Ei täällä mitään taida olla mitään mihin sitä tarvittiin. Täällä ainakaan. En mä tiedä tarvitaanko sitä täällä sitten, mutta... Okei. Okay. Johonkin sitä tarvittiin näemme. Tässä olisi ollut tallennuspaikka kyllä, mutta... Täältä saa kyllä pomminkin. Tapoja on useita. Mä en tiedä uskaltaako tätä tappaa. No, tehdään tällä tavalla, kun täällä pommeja on, niin varmaan tähän tämän tarkoitettukin. No. No, mä tapaan nyt teitä valitettavasti. Koska mä sain tän poweria, mun ei pakko tavallaan tehdä. Mulla on vieläkin tää supervoima. Kuoli kaikki. What? Ton takia tää supervoimaa varmaan olisi kannattanut olla. Oh well. Ei kai se mitään tappanut tuolla alhaalla.
Itse asiassa taisi tehdä se, joten mun on pakko mennä tänne ylös ja käytän tän pois, koska muuten toi kuolee. Mihin tätä supervoimaa oikein tarvittiin? Mulla on niitä kolme! En mä nyt voi tuolla käyttää. Loppuhan ne. Eikä se kuollu. Ei kuollu. Onneksi. Go. Shit happens. Tämä on yhtä mielenkiintoista. Paljon tuolla oli? 42 on vielä. Rakkaan niitä mun kavereitani. Mitä vittua? Well. Tehdään näin tällä tavalla sitten. Pakko. Bitch. Shit happens! Alright. Täällä sitä pivusta musta tapahtuu. Sellaista. Aha. Tuolla oli oikein tarkoituksensakin. No, no joo. Ei tuolla nyt mitään voi. Minä tein sen tuolla tavalla. Välillä mä luulen, että täällä on jotain ukkeleita, mutta ei täällä varmaan kuulu jotain ihme ääniä. Joku... Ei täällä mitään ukkeleita ollut. Kai. No, anyways. Varmaan on. Ensimmäinen huone menty. Tää näyttää kans yhtä mielenkiintoiselta kuin tuo äskenenkin. Ai saatana! Mites noi menee? Ne menee tolleen! No vielä. Ai saatana! Well. That was impressive. Tota... Mites tää pitäis tehdä? Pitäisikö tosta vivusta vääntää? Se menee tonne päin, mutta... Tai tonne suuntaan, mutta...
Ai saatana, unohdin kokonaan tuo. Onko? No. Tapaa tuokin. All right. No voi viedä tonne. Bitch. Well, I can just kill myself. No, eh. Tosta tulee hissi. Aha. Ei se mennäkö nukkumaan. Tai no meni. Mihin suuntaan toi kääntyy? Kääntyy tonne. Bye bye! Miks mulla on sellainen tunne, että tuolla alhaalla on kohta kauhean kasa ukkoja? Ei täällä mitään paikkaa. Mikä vaijeri tossa? No. Ei tullut mitään salaria on vai? Jaa. No tapahan se on tuonkin tietysti. Ei menettänyt melkein mitään HP. Tarvitaanko sitä jäbää johonkin oikeesti? Mä haluan uudestaan kun mä vittu. No vittu. Jaa, okei. No voi perse. Ehkä mä vaan menen tästä. Mä en tiedä, onks tää yhtään nopeampi, mutta... Tehty. Tuonkin jos pääsis helposti, jos... Olis vaan heti hypään, olis onnistunut ensimmäisellä kerralla. Mitähän tästä tapahtuu? Oi saatana! Okei. Mä aavistin, että siitä jotain tapahtuu. I'd rather die. Oho! Jaa, eihän mä viimeksi tippunut. Eikö mä tippu ihan eri kohtaan silloin. Bitch! Mitä se piti tehdä? No ei se ainakaan osunut. Pitäis varmaan saada noi pommit jotenkin tosta, mutta... No. Mitä helvettiä? Anteeksi.
Mulla on pommeja tuolta edellisestä paikasta, miksi mä tosta ottaisin? No joo, minkä takia toinkin olisi saanut valtaansa tosta? Moro! Kuole! Tota... Hetkone! Mä tänne meni. Ai niin, kun ei tietenkään tätä valtaa se olisi saanut, jos ei tätä rajoita. Pitääkö tän alas mennä oikeesti? Kumpi mä näistä on? Well. Tää menee ylös. Ja alas. Tää on kyllä... LOL. En ois uskonut, että se tollaan tulee oikeesti käymään. Mut täällä on sellainen pikku ongelma, että... Tuolla ei oo ketään. Oikeestaan. Tuon saa valtaansa tuolta ylhäältä, jos ton sähkö vaan saa pois jotenkin. Mä en tiedä, pitääkö sitä tappaa. Se on hankala tilanne, kun mä en tiedä, pitääkö sitä oikeasti tappaa. Se on tosi hankala. Ei vittu! Tonne pääsi, saatana. Tuolta, mä en tiennyt tätä. Mä ajattelin, että siellä on joku semmonen paikka, että sieltä pääsee. Tää on oikeasti tämmönen kokeilupeli, että sitä täytyy kokeilla kaikkea, että sä voi... Tonne ei pääse tosta. Noin. Tossa on miina näemmä. Ei mä haluun nähdä semmosen yhden jutun, että mitä käy jos... En tarvitse nähdä sitä. Ja jos sen sammuttaa se sähkön ennen kuin se räjähtää. Reagoi mitään. Okei, tästä ei pääse tonne syy. Oh well. Nää ei osaa hypätä, niin... Pommeja mulla on. Tuolla on vielä joku yksi paikka näemmä. Tulee automaattisesti näemme. Hyvä juttu. Mitä tullaan tarvitsemaan jossain. Ihan selvästi mulla on kaksi kappaletta niitä.
Tosta hissi varmaan laskeutuu ja vai? Joo, en mä väännä sitä. Sitä hissi kuitenkin nousee ja laskee ihan sama. Okei. Okay. Siellä on kaveri selvästikin. Eikö se on tuolla takana? Tässä on pieni ongelma. Se on kolme kaveria. Oh well. Kaikki selvisivät. Ei täällä ole enää kuin 50 kaveria jäljellä bauttia rallaa. Luulisin minä. Se oli sit viimeinen huone siinä. Awesome. Toi varmaan tallentaa tonne seuraavaan huoneeseen, mut tallensitähän kuitenkin tottumuksesta, kun tallennan aina. Jaaha, ennääks nyt seuraavaan taas? Hän joko on viimeinen stage. Viimeinen niin sanotu semmonen paikka, missä joku vähän haastavampi. Keissi. Mutta ei vaan, mennään Chulag 4 sitten. Mulla ei oo pommeja enää. Tossa on ovi. Eikö mä tulin siitä, saatana? Hups. Ei, saatana. Tuo on hyödyllinen tässä pelissä toi. Säästää vähän aikaa, paitsi tietysti jos ottaa kuiksaveni. Onks tää tämmönen, että pitää... Nää ovet on tällään. Ring for service. Eikö tuolla on tonne yläjuttu? Perkele, siellä on kaverikin. Monta teitä tarvitaan. Dum dum. Pääseekö tästä? No ei tietenkin tästä pääse. On väärä nappula, mutta ei tästä pääse alas. Voisi sanoa luonnollisestikaan. Minkä takia? Ei! Ei! Fuck. Ei! Tampu väärä. Varovainen tässä pelissä pitää olla. Ne on varmaan mun kavereitani. Ollaan kavereita.
Tai no. Oltiin. Väärä järjestys. No anteeksi. Oho, ups. Sorry. Tässä täytyy odottaa, että noi menee samaan kohtaan. Tain. All right. Oi, se olisi niinku hoidettu siinä se. Ja tästä pidemmälle ei pääse. Haetaan se täältä. Oh, oi saatana. Okei. Miten on ollut, että mä saanoin tosta nyt tonne, kun ei tuolla yhtään ukkelia? What the fuck? Saanko sieltä ylhäältä vielä yhtään niitä ukkeleita? Toivottavasti saa, muuten mä ryhdyn miettiin uudestaan, miten tää tehdään. Ei saatana, ei sieltä tuu enempää. Ottako vittu tosissanne? Please, hei. Että on voitu tehdä näin vammaseksi. Se on taas päällä. Tuolla on kyllä joku vipu. Mä luulen, että sitä pitää vääntää. Että sais niinku... Fuck. Että sä what the fuck? Monta teit on? What the fuck? For real? Ai saatana osuu muu. Mä otan uudestaan. Taas, siis mitä vittua? Taas tää jäbä meni niinku... Tää uudestaan. Hankalaks ainakin tehty. Yes, you are free. Now.
En mä oottanut pommeja täältä ollenkaan. Mitä vit? Ai hups. Vemmetti soiko ei tää ot... Kun mulla oli toi nappula pohjassa, niin tää ei heittänyt sitä. Ääh! Damn. Ei tää ottanut, heittänyt sitä pommia, kun mulla oli toi shifti pohjassa. Se ei silloin heitä sitä. Valitettavasti. Tehty niin tyhmästi. Nyt oli huono heitto. Die! Well, you are next. Unfortunate for you. Unfortunate. Jaa, no ei siellä kuin mitään ollutkaan. Täältä on kyllä pelastettu kaikki, että... Sellaista, mutta ei täällä kyllä mitään vipua sit ollut, vai ei? Täällä tainnut olla mitään vipua. Kun ei se ollut viimeinen vai? Kyllä tää jatkuu vielä. Okei. Tosta ei ehkä pidä vääntää vielä. What the fuck? Noin, mä nyt annetaan armon käydä oikeudesta. Eikö ei vaan, ei oikeesti tuota... Tää on normaali taso. Pelataan se muka hupsista. No, joo. Saa toi mukata. Mä en vittinyt enää nousta siitä, kun mä ajattelin, että mä tuun kuolemaan. Mutta en mä tullutkaan kuolemaan. Ja en mä tallentanut tuon ylös. Kun mun piti vaan varmistaa, että mun kaverit ei kuollu. Mä vittin ottaa sitä riskiä. Ei siinä kyllä varmaan ketään kuollu, mutta... Jaa. Moro. Joo, varmaan. Eikö tuolla se näyttää olevankin? Sinua ei tarvita enää. Mene vaan tekemään tällaisen homman. Okei. Okei, ehkä sitä tarvittiin sittenkin. Ehdeen mä kai sieltä vääntämään sitä vivusta. Ainakin se näyttää vihreätä. And here we go back. Ovi oli auki, eli se on suoritettu se.
piirit heittää sinne alun perin kiveä, mutta... Ups. Moi. What the fuck? Miten tosta muka pääsee? Tossa on sähköjuttukin. Ties muuta. Mitä muuta edes. Hetkone. Ei kun ei niitä saa valtaansa. Perkelee! Miks mä tallensin sen tuohon? Mä olisin voinut räjäyttää tuon hökkeli. Hökkelin tosta. Tai hökötyksen. Pitääks mun oikeesti mennä tonne? Tää ei oo enää hauskaa. No voi helvetti. Tapaa mut nyt sitten. Ihmetyttää vaan, et... Ei tää on hauskaa, hei. Mitä vittua? Ei, ei voi olla mahdollista, mä en oikeesti käsittää kohtaa nyt. Tää pitäis päästä ilman mitään tommosia pommejakin. En tiedä kuinka helppoa se on, mutta... No niin, voi helvetti. Mä tallennan tohon kohtaan heti kun ne tulee tohon. Mä katon, että pääseekö tosta edes kävelleen. Ihan normaalisti. Pitäis päästä meinaan. Esikö? Toi! Yks tulee tuolta, saatana. Mitä helvettiä? Mä tallentanutko sitä? Tallensinpa, saatana. Mitä jaff? What the fuck? Mitä ihmettä? Kysypä ne oikeesti, miten helvetissä ne luulee, että mä pääsen tosta. No tuolla on ukkeli vastassa, mitä vittua? En vaan ihan oikeesti, hei. Tää helvettiä. Miks mä ihan väärää kautta vai mistä mun pitäis tuonne mennä? Mulla oli se yksi pommi. Mä en pääse hakemaan tota... tuolta pommia. Siinä on sähkö. Täältä ei voi ottaa valtaansa tota. Tietenkin pitäis pystyä ottamaan. Ai saatana! Paitsi. Tää? Ei jumma! Siis sieltähän ammutaan heti! Et sä voi tehdä tossa mitään.
Paitsi, jos... Siellä on kolme ukkelia. Ei. Nyt tässä täytyy oikeesti, tää on ihan vammanen. Hups. Monta siellä on? Siellä oli niitä vittu neljä! Väärä nappula, voi jumalauta. Mun piti taktisesti... Siinä on kolme ukkelia nyt. Tää on haastavaa. Jos tää oikeesti pitää mennä tällä, niin tää on oikeesti tosi vaikee. Siinä on niinku... Siinä on kolme ukkelia. Kolme ukkelia. No, sanotaan näin, että tämän voi päästä osumatta, mutta kyllä hemmetin monta kertaa saa. Mä en tiedä, onko tää parempaa kienoa. Sanotaan näin, että jos ton pommin pystyy säästämään, niin onnistuu säästämään ton pommin, mitä tuot saa. Ja varmaan onnistuikin säästämään. Kannattaa ottaa tuolta äskeisestä huoneesta pommi, jos haluaa päästä helpommalla. Jos noin menan pystyy tuhoamaan noin ihme sähkö. Hökkeliitut. Ei se meni ihan putkeen nyt. Ei tota pysty ainakaan tosta niinku... Mä en käsitellyt yhtään. En mä otan uudestaan sen kusinto. Haluan päästä sen... Ko helvetti, tuolla on tommonen. Mitä vittu, miksi mä tänne menin? Mä oon tyhmä. Whatever. Mulla oli tämmöset tallennuspaikka, helvetti soiko.
Osuu muhun, saatana. Te nyt osuu muhun oikeesti, kuinka vammaiseksi nää tehty? Ei näin. Ei todellakaan näin. Onnistu. Ei voi ottaa kyllä valtaansa noita, et... Toisaalta tossa on toi miina. Koittakaa nyt, hei oikeesti painuu helvettiin sit. Ups, mä tulin ulos, et mä en huomannut ollenkaan. Eikö mitään helvettiä? Mitä mä tästä? Miksi tuli 4? Tuleeks oikeesti yksi ukkeli tuolta ylhäältä? Mitä helvettiä? Mulla oli äsken tallennuspaikka tuolla. Mitä helvettiä tää peli tekee? Miks mä tallentanut? Mä menin tonne äsken. Nyt meni vähän ohi. Nyt meni oikeesti vähän ohi. Tuolla oli tallennuspaikka, mun käsittääkseni äsken. Tässä on tallennuspaikka. Eikö hemmetti, mä en muuten käynyt siinä varmaan ollenkaan. Damn, unohdin kokonaan. Tallennan tähän kuitenkin uudestaan. Nyt niitä on 4. GG. Ettekö te nää mua siitä? Oliko sinne mukaan siinä vanhassa tämmönen kohta? Odysseessa. Tiedän vaan sen, että... God damn it! Ei osunut ainakin. Siinä meni vaan yksi. Aioks te seistä kauankin siinä? Ilmeisesti. Mitä ne kaikki saa sillä, että kävelee? Tekin noin. Joo, ei ihan putkia mennyt. Tallensi ihan paskaan kohtaan suoraan. Suomeksi sanottuna. Oh, voi...
Kun en itse samaan tahtiin kävelemään, että tää voi näin vaikea olla oikeesti. Sen takia mä harjoittelinkin tässä sellainen osumatta niinku näet mennä, kun se on parempi aina sitten ton Hardmoden kannalta. Tosiaankin niitä pommeja kannattaa sitten ottaa tuolta huoneesta, että niistä on aika paljon apua täällä. Mä en nyt saanut niitä kuin yhden, kun en tiennyt, että tämmönen tulee olemaan, mutta Hardmodissa tiedän sitten. Ei! Tää meni... Ei taas! Mitä tää pelleilee tää ukko? Toisaalta mä en tiedä, onko se Hardmodissa oikeesti näin vaikee. Ei! Mitä tää jä... Ja mä en tiedä, kuinka lähellä täytyy mennä. Ei! Miks? No. Kuoli sinne kaksi. Se on aika hyvä luku sinänsä. Joo, ok. Joo, tosiaankin tää kuiksaave kyllä tässä... No okei, ei tää kuiksaave tässä tota oikeestaan nyt niin kauhean... niin hyödyllinen, kun tää okei, on se tosi hyödyllinen, mutta ei niinku... jos miettii, että tässä on tallennuspaikka kuitenkin. Täytyy saada sillä, että ne kattoo samaan suuntaan. Just näin. Eiku täällä! Tuoks sä sinne katot? Ei! Ja kusit! On tuolla ylhäällä ukkeli. Vieläkin. Fuck. Minä sitten tuo ukko mahtaa nähdä. Tai ne ukot. Vittu, jos noita tulee enemmän kuin yksi, niin mä sekoon. Niitä on kaksi, voi saatana. Nekin pitää saada kävelemään samaan tahtiin varmaan, ties muuta. Koittakaa nyt. Pelin tyhmin kohta varmaan tämä.
Joo, taatusti jo. Jos ei niitä pommeja meinaa, no, niin tää on todella... todella haastava. Ihan oikeesti. Todennäköisesti tää on tehty tarkoituksena semmoseksi. Jotenkin musta tuntuu, että tässä kohdassa on pakko osua, eli toi on aika hankala, tai en mä tiedä. No ei tosta kyllä pääse osumatta, voi muuten sanoa. Jos ei siis niinku tapaa noita, ihan oikeesti. Väärä nappula. Ei mennyt sit kyykkyyn. Ja vitusti otin damagea taas. Ei varmana tuu pääsemään tätä kohtaa ilman. Osumatta. Mä en ala pelleen tässä kohdassa, koska mä voisin siinä hardmodissa saada pommeja tuolta. Ja siinä voi käyttää kuiksavea kuitenkin, että mä en nyt ala pelleen tämän kanssa. Paitsi, että tässä on nyt semmonen juttu, että... hetkone. Jos mä väännän tosta vivusta. Ei, ei! Hups. Mennäänkö kattomaan sinne? Ups. Aika hyvä yritys. Täytyy sanoa. No ei. Sä et nähdy mua. Hieno. Hyvin, hyvin toteutettu. Tosi hyvin. Käyköhän vipuu toisetta. Siis kun toi näkee mut tosta, vaikkei se tavallaan nähnykkä. Mä en tajua tätä kohtaa yhtään. Varsinkin kun mä en tajua niinku
Oh god. Eiku tässä mä olen, sä oot varmaan heitä. Miksei mulla ole mitään pommia? Hetkone. Ei helvetti, tosta menee sähkö pois tonne, mä oon tyhmä. Miks mä tätä vääntelen tässä? Tää vasta hankala onkin. Tämä on hankala, jos joku on hankala. Tota mä toivoin. Voi perkele. Ei, miksi tää tekee tän ylimääräisen? Taas tää hyppäs. Ei, mä painan. Kun painan väärän nappulaa. Oikeastaan mä kusitän jo. Ei! Joo. Tuolla ne menee. Fuck! Saattoi vähän helpottua nyt. Niitä oikeastaan tarvitaan, näitä pommeja, jos haluaa päästä ovesta pois. Just saying. En tallentanut ton jälkeen, kun ajattelin, että toi ukkeli ei tule tonne saakka, mutta ilmeisesti se meni tonne saakka sitten. Tai tuli tuonne saakka. Fuck! Ei ne huomaa mitään. Tuuka nyt tänne. Noin.
Tuleeko se tuohon asti? Se sukkoo. The fuck? Ei. Ei. Minkä takia tuo hälytys menee pommista päälle? Näin mä se menee siitäkin päälle. Näin mä se menee jostain muustakin. Mä olisin nähnyt äsken valon siellä, eikö tosta hukkaisesti tulee? Vittu sun kanssa, oot sä vammanen! Ei, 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 ei. Nyt se näki mut. Äsken se nähnyt mut. Kääk! Noni, nyt. Well done. Mitähän tällä vivulla mahdetaan tehdä? Sitä pääsee tonne. Ei sinne kauheen vaikea ollut päästä. Ei mikään kauhean haastava. Ei todellakaan. Ihan vitun vaikee. Helkkarin vaikee. Kai tossa tuli tallennus. Welcome to the somewhere. Tuleeks niitä lisää? Ei tule. Tuosta ottaa, eikö tuolla on tuolla vipu? Mä en huomannu ollenkaan. Jaa. Semmonen. Okei, mä kusin tän jo. Syökää minun! Okei, tää video loppuu tähän. Nyt en mä pääse tänne asti, mä pääsin ton paskan kohdan. Nyt ollaan päässyt tänne asti. Tämä video loppuu nyt tähän. Kiitos kun katsoitte. Toivottavasti oli, no ei varmaan ollut hauskaa, ainakaan mun osalta, niin toi viimeinen kohtaus tuo äsken edellisessä huoneessa. Ihan perseestä. Kiitos kun katsoitte. Morjesta ensi kertaa. Kuka täällä muuten pitää ääntä? Tuolla on joku ukkeli. Tuolla on salari näemme. On joku, tai ei se ehkä salari on, mutta siellä on joku paikka näemme. Moro!